No niin, hyvää sunnuntai-iltaa vaan kaikille. Ja tulihan tossa taas, onneksi sieltä tulee noita kommentteja ja palautetta, koska enhän mä muuten pysty kehittymään millään, jos ei niinku ihmiset anna mitään palautetta tai kommentoi. Ja mulla on vähän huono, niinku, huono itse arvioida tota hommaa, niinku, kun mä joudun itse niinku täysin sokkona arvioimaan sit kaikki nuo editoinnit ja muut. Että miten se homma niinku oikeasti sitten menee. Teidän palaute on tärkeetä. Muuten ei oikein niinku homma pelitä. Niin sanotusti. Rakentavaa palautetta kaivataan. Joo. Ja niin, tietysti itse asia oli mulla toinenkin juttu tässä, eli jos motocrossi hommat kiinnostaa ja haluatte nää ehdottomasti, olette motocrossi videoiden ystäviä tai muutenkin crossihommat itse harrastatte tai muuta, niin silloin kannattaa tilata tää kanava, meinaa ensi vuoden puolella alkaa paukkumaan. Se on meinaa varma homma jo toi, ja nyt mä oon liittynyt kahteen moottorikerhoon on liittynyt tuossa tai rato kaudelle 21 kahdelle radalle on tota niin kausikortit hommattu, että sieltä alkaa kyllä tulee kunnon ratapätkää sitten, että tietysti sitä tulee varmaan muuallakin käytyy vähän kokeilemassa, mutta nuo radat niinku viralliset radat, niin siinä on muutama rata, missä mä tuun käymään kyllä ensi kaudella sitten aika aktiivisesti kesäaikaa. Tässä motocrossivideot kiinnostaa, niin sit kannattaa kyllä tilata kanava. Sieltä meinaa tulos vähän paukutusta. Ja siihen kuvauksiin, kun mä niitä kuvaan, niin mä käytän montaa kameraa. Yritän tehdä todella ennennäkemätöntä materiaalia. Mulla on kyllä laitteet on hallinnassa. Ja vähän on kuvaakin siitä jo toi ajatusta, että miten mä teen tän homman, että mä oon suunnitellut tätäkin hommaa jo tässä jonkun aikaa, että mutta joo, jos ne kiinnostaa, niin sit kannattaa kyllä tilata kanava, meinaa, ja laittaa se kello sieltä päälle. Sieltä alkaa meinaa alkuvuoden puolella alkaa paukkumaan. Helmi-maaliskuussa alkaa paukkumaan. Motocrossiin liittyviä videoita ja muita, niin niitä alkaa tulemaan tässä muiden videoiden vielä lisäksi tässä joukossa. Että kyllä se alkaa nyt se alkaa sitten taas, palataan tuohon. Crossikantaan on ollut muutama vuoden tauko. Muutaman vuoden tauko ja nyt palataan taas crossihommiin, että kyllä se siitä pitäisi lähteä. 5/5. Joo. Tätä voi, mä odotan kyllä innolla jo tuota crossihommaa kanssa, että mulla on tässä paljon muutakin urheiluhommaa, mitä mä tässä harrastelen. Mutta se tulee sitten lisäksi. Lisäksi tohon hommaan mukaan ja kuuluu yhtenä harrastuksena mun monipuolista valikoimaa. Katsotaan nyt.
sitä kaikkea sitten saadaan kehiteltyä, mutta... Kyllä se lähtee tästä. Lähtee liikenteeseen. Tää homma. Siitä mä aion kyllä ottaa kaiken niinku kalustosta irti. Motocross-hommassa niin mä meinaan kyllä kuvata. Kuvata niinku monella kameralla sitä hommaa. Katsotaan nyt. Mä varmaan vaihtelen niitä ratapaikkoja. Ja voi olla, että mä käyn kertaluontoisestikin jossain radoilla. Varmaan ajamassa, mutta... Tuossa on nyt muutama semmonen rata, mihin mä sitten vakio... Vakio hommat, katsotaan nyt, miten ne hommat lähtee sit käyntiin siellä radoilla, että... Pitää vaan tarvittavat varusteet kaikki olla sitten mukana siellä. Ilmeisesti pitää matto. Huoltomatto olla aina pyörän alla ilmeisesti. Kun se on pukilla sun muuta. Joo. Mutta tämmönen video. Tämmönen video vielä tähän sunnuntain iltaan, että... Ei muuta kuin näihin mukaviin tunnelmiin täältä tähän. Muistakaa tosissaan tilata kanavaa, jos motocrossihommat kiinnostaa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.